Mercedes-Benz esittelee legendaarisen S-sarjansa. Malliston, jonka johtoasema on kiistämätön autoilun edustavimmassa ja vaativimmassa luokassa. Uusittu S-sarja vahvistaa entisestäänkin Mercedes-Benzin johtoasemaa autoilevan maailman esikuvana. Uudistukset koskevat koko mallistoa, niiden moottoreita, sisätilojen mukavuutta ja korin muotoilua. S-luokan klassisissa ja virtaviivaisissa muodoissa yhdistyy ainutlaatuisella tavalla voima ja kauneus. Keulan ja sivulinjojen uudet muodot tekevät autosta entistäkin sopusointuisemman. Ja mikä tärkeintä, ne vähentävät nostovoimia ja tekevät ajokäyttäytymisestä entistäkin vakaampaa. Edustavuutensa ja suurten sisätilojensa lisäksi Mercedes-Benz tarjoaa myös tässä kokoluokassa tinkimättömät ajo-ominaisuudet ja aimoannoksen urheilullisuutta. Uudet moottorit jättävät selvästi taakseen kaikki tähänastiset suoritusvertailukohteet. Matkustus- ja käyntiominaisuudet yltävät tasolle, jota aikaisemmin ei ole saavutettu. Ja moottorien dynaaminen voima on käytettävissä jo alhaisilla käyntinopeuksilla. Uutta kuusisylinteritekniikkaa on hyödynnetty malleissa 260 SE, 300 SE ja SEL. V8 periaatteella toimivat mallit ovat 420 SE ja SEL, 500 SE ja SEL sekä sarjan huippumalli 5,6 litrainen 560 SEL. Mercedes-Benzillä moottorien edistyksellisyys merkitsee myös paljon muuta kuin lisääntynyttä suorituskykyä. Se merkitsee samalla taloudellisuutta ja ympäristöystävällisyyttä. Jokainen malli voidaan jo tehtaalla varustaa katalysaattorilla ja happisondilla, jolloin käyttämällä lyijytyntä normaali- tai korkeaoktaanista polttoainetta päästään erittäin vähäisiin saastepäästöihin. Mercedes-Benzin kuljettajan paikkaa suunniteltaessa on lähtökohtana ollut hallintalaitteiden ja mittareiden selväpiirteisyys sekä kuljettajalle välitettävien tietojen selkeys. Molempien etuistuinten sivuttaistuki on korostetun urheilullinen, mukava ja turvallinen, rajoittamatta kuitenkaan liikkumavaraa.
Jokainen yksityiskohta kuljettajan työympäristössä kertoo vakuuttavaa kieltään siitä, että S-luokan Mercedes on ehdottomasti myös kuljettajan auto. Legendaarinen maine sarjansa edustavimpana esimerkkinä perustuu pitkälle sen sisätilojen harmoniseen ilmapiiriin ja ainutlaatuiseen matkustusmukavuuteen. Tämä tilan tunne on saavutettu yhdistämällä tarkoituksenmukainen muotoilu, turvallisuusnäkökohdat ja ylelliset, ensiluokkaisesti käsitellyt materiaalit toisiinsa saumattomaksi kokonaisuudeksi. Tärkeän osan sisätilojen mukavuuden kannalta muodostaa takapenkin uusittu muotoilu. Kaikkiin SEL-malleihin on saatu taakse 14 senttiä lisää tilaa. Tarkoin harkitut yksityiskohdat luovat miellyttävän olon ja turvallisuuden tunteen, matkustusmukavuuden, joka huipentuu sarjan huippumallissa 5,6-litraisessa, lähes 300 hevosvoimaisessa 560 SEL:ssä. Tämän S-sarjan lippulaivan johtoasema koko autoilevan maailman esikuvana on kiistämätön. Se edustaa kaikilta yksityiskohdiltaan tähän asti sen autosuunnittelun huippua. Puhtaasti urheilullista eleganssia edustavat S-sarjan 8-sylinteriset kupemallit. Uudet kupeet 420, 500 ja 560 SEC tarjoavat Mercedeksen viimeisintä huipputekniikkaa sen kauneimmassa muodossaan. Lisäksi S-sarjaan kuuluvat legendaarisiksi muodostuneet kaksipaikkaiset SL-avourheiluautot 300 SL, 420 SL sekä 500 SL. Näiden puhdaslinjaisten autojen klassinen kauneus on jo käsite urheiluautomaailmassa. Mercedes-Benzin mielestä myös tietoisuus turvallisuudesta on olennainen osa matkustusmukavuutta. Aktiivisiin ja passiivisiin tekijöihin perustuva turvallisuusjärjestelmä on 50 vuoden pitkäjänteisen tutkimustyön tulos. Sen perustekijöinä ovat tietokoneiden avulla suunnitellut törmäysenergiaa sitovat vyöhykkeet edessä ja takana, huipputukevat sisärakenteet ja suuri sivuttaislujuus. Ja lisäksi viimeistä yksityiskohtaa myöten turvallisuuteen tähtäävä sisätilojen muotoilu, alkaen kokoonpainuvasta, pehmustetusta ohjauspyörästä ja kaikissa hallintalaitteissa käytetystä erikoismateriaalista ja muotoilusta, päätyjen kojetauluun ja ovenkahvojen joustavaan rakenteeseen.
Eräänä ajankohtaisena esimerkkinä Mercedes-Benzin turvallisuusajattelusta ovat molempien etuistuinten vakiovarusteiset elektronisesti toimivat turvavyön kiristimet. Huipputekniikkansa, tarkoin harkitun ja monilta yksityiskohdiltaan parannetun matkustusmukavuutensa, suorituskykynsä, ajo-ominaisuuksiensa, eikä vähiten aktiivisten ja passiivisten turvallisuustekijöittensä ansiosta, S-luokan uusi mallisto pysyy tulevaisuudessakin edustavan ja ajanmukaisen autoilun esikuvana. Esimerkkejä Mercedes-Benz 560 SEL:n vakiovarusteista. Metallivärit. Automaattivaihteisto. Sähkösäätöiset etu- ja takaistuimet. Sähköiset ikkunanostimet. Memory-muistikytkimet etuistuimille. Ulkolämpömittari. Lehtiverkot etuistuinten selkänojissa. Kaksitoiminen sähköinen kattoluukku. Ilmastointilaite. Tummennetut ikkunat. Lukuvalot takana. Tempomat vakionopeussäädin. Kevyt metallivanteet. Ylellinen plyyssi tai nahkaverhoilu. ABS-lukkiutumaton jarrujärjestelmä. Sähkösäätöinen ohjauspyörä. Tasauspyörästön lukko. Kuormituksen mukaan toimiva automaattinen maavaran säädin. Esimerkkejä Mercedes-Benz 560 SEL:n lisävarusteista. Lämmitettävät etu- ja takaistuimet. Ortopedinen etuistuin. Airbag-turvaohjauspyörä. Nopeuden mukaan säätyvä hydropneumaattinen jousitus. ASR, automaattinen luistonrajoitusjärjestelmä. Lisäksi ASD, automaattinen 100-prosenttinen tasauspyörästön lukko, kuusisylinterisiin malleihin. Nämä olivat vain esimerkkejä Mercedes-Benz 560 SEL:n laajasta varuste- ja lisävarustevalikoimasta. Useimmat näistä varusteista on saatavana myös muihin S-luokan malleihin.